Oletko kyllästynyt nurkkiin kertyviin laitteisiin ja härveleihin? Tähän on oltava jokin ratkaisu. Ja nyt on... Hyvät naiset ja herrasmöykyt, saanko esitellä Envy? Käytä tiedostoja, juttele ällöjen kavereidesi kanssa, katsele elokuvia ja kokkaa. Puisevaa. Ja kyseessähän ei tosiaan ole ilkeä juoni. Mitä mieltä olette, yleisö? Oletko tyhjä tasku? Eivätkö tapasi miellytä muita? Hanki siinä tapauksessa Envy. Upeaa. Nyt minulla on aikaa harrastuksilleni, kuten haukan hoitoon ja erilaisten juustojen keräilyyn. Kiitos, Envy. Tästä ei elämä voi parantua. Eikä siinä vielä kaikki, te maan matoset. En keksi mitään lisättävää. Kuinka paljon luulette tämän tekniikan 8 ihmeen kustantavan? Antaa tulla arvauksia, väki. 1100 taaleria. 24 juuri toiseen kolikkoina. Suokaa anteeksi, minulla taitaa olla viallinen kortti. Aot sillä siinä, ei lue mitään! Voin ilokseni kertoa, että tämä harvinaisen upea laite toimitetaan kaikille Vamppasaaren asukkaille täysin ilmaiseksi. Legendaarisen Kielen päällä sähkölusikan ja Tolstoilta toisenkin kerran kirjan tekijöiltä. Nopeille vastaajille purkitettua niskakarvaa. Niskakarva. Karvan verran parempi. Tuijota välkkyviä valoja. Tuijota ja uneksi. Tuijota ja uneksi. Hanki NV jo tänään. Saatavilla pian kaikkialla paitsi Lohjalla.